No niin, tervepä terve taas. Ja nyt onkin ensimmäinen kauppakassi tälle vuoteen. Ja katsotaanko mitä täältä tuli nyt. Sinihomejuusto murua. Sitä ei ole nyt ollut hetkeen, niin minä ostin tuohon tarjolle. Sitten vaihteeksi tämmönen napoli ja sitten pekonia juttuja. Sitten löytyi täältä niin no miinus 30 tuote. Kanapullia. Nyt tätä tänään tai huomenna syö pois, kun sinun päivämäärä. Sitten ostanut mustaa litkua, vaan ostin keltaista litkua. Joo. Sitten ostin Thousand Island -kastiketta. Sitäkään ei ole ollut vähän aikaan. Sitten ostin tämmösen ison pullon hiustenpesuainetta. Tää oli suhteellisen halpa, mitä tää oli, 2,5 euroa. Puolikas litra. Sitten täällä on takapuolen laalatuskeittoa. Joo, sitten on. Oi vitsi, perunasalaattia. No, se on tievosa sitten, että mitä sieltä tulee kaveriksi sitten. Lasagnea oli. Ja tuota noin. Sitten yksi purkki tonnikallaa tillissä niinku yleensä. Ja tuota, näissä nyt ei oo lappua, mutta ne oli miinus 30%, kun päivämäärä tuolla piti kassalla huomauttaa siitä, niin kaksin kappaleen. Uudelta vuodelta jäi vielä yksitellyppi kokistakin. Mutta joo, siinä oli semmoset ostokset. Eli nämä maksoi ostokset semmoset, mitä se oli, 18 euroa. Joo, no eipä siinä. Semmonen kauppakassi ja hoksasin, piti aamulla vielä tarkistaa, että Prisma oli jo 7 auki tuossa. Että. Mutta joo, eipä siinä. Katsellaanpa seuraavassa videossa. Näin.